Hammaslääkäriasema Vuodent sijaitsee Rastilan metroaseman vieressä. Tarjoamme erikoishammaslääkärikirurgian toimenpiteitä. Hammaslääkärimme tekevät kokemuksella paikkaukset, juurihoidot ja keinojuuret sekä hampaiden puhdistukset ja poistot. Kun haluat, että hampaasi myös näyttävät hyvältä, voit valita monipuolisesta palveluvalikoimastamme esteettiset hoidot. Hoidamme hampaiden valkaisut, plakin, värjäytymien ja hammaskiven poistot manuaalisesti tai ultraäänilaitteella sekä hammaskorujen kiinnitykset. Älä kärsi turhaan, sillä teemme vihlovien hampaiden hoidot ja opastamme kuivan suun ongelmissa. Hammasproteetikkomme vastaa ammattitaidolla kaikista proteettisista hoidoista. Palveluksessanne on myös yleislääkäri sekä lisäksi kosmetologi jalkahoitaja, jonka palveluihin kuuluvat muun muassa kasvohoidot, ihon puhdistukset, ripsien ja kulmien kestovärjäykset ja muotoilut, käsihoidot miehille ja naisille sekä parafiinihoidot. Saat meiltä kaikki palvelut myös venäjän kielellä. Vuodent, palveleva lähihammaslääkärisi 09 343 6640 vuodent.com.